Terroriteot lisääntyvät koko aika. Ne tulevat yhä lähemmäksi Suomea ja kohta ne ovat maassamme. Eikö maailmalla olisi jo viimeinen aika miettiä, mistä terrorismi syntyy? On ryhdyttävä pikaisiin toimenpiteisiin terrorismin kitkemiseksi. Sitä ei koskaan onnistuta kitkemään väkivallalla, vaikka sitä nyt yritetään väkivallan tukahduttaa. Terrorismi tulee lähes aina selvittämättömistä asioista. Alueiden ryöstämisestä, kansanmurhista, erilaisista veriteoista. Tästä on lukematon määrä esimerkkejä eri puolilta maailmaa. Miten nämä asiat sitten voitaisiin selvittää, jotta jonkinlainen rauha palaisi? Eikö esimerkiksi alueiden anastajalla tai veritöiden tekijällä ole täysi oikeus tehdä haluamansa? Sellaista oikeutta ei kukaan ole antanut kenellekään. Kaikkein vähiten suuremmalla osapuolella olisi oikeus esimerkiksi rauhanteossa määrätä, mistä raja kulkee tai mitkä maat se haluaa ottaa itselleen. Kaikki sodat, kansanmurhat, erilaiset verityöt ovat lähes aina vain kansanjohtajaksi valittujen poliitikkojen tekoja. Heillä ei ole mitään hätää. He tulevat aina hyvin toimeen kansan kärsiessäkin. Todellinen hätä on kohteeksi joutuneilla ihmisillä. Kenelläkään muulla kuin johtajalla ei edes olisi kykyä nostaa kansakuntaa sotaan. Siihen kykenevät vain poliittisesti valitut johtajat tai itsevaltiaksi ryhtyneet poliitikot. Hyökkäyssota on aina väärä keino tuoda rauhaa. Nykyään ei kyetä enää varmuudella sanomaan, mistä esimerkiksi informaatiosota tai kybersota on käynnistetty, koska internetissä kyetään salaamaan lähettäjän tiedot. Riippumatta siitä, onko kiinni jäämisen vaaraa vai ei, informaatiosota on väärin. Se on toisen maan suvereniteettia vastaan. Sellainen sota on lopetettava heti. Terrorismista valtaosa kuolee sillä pois, että korjataan alueiden anastukset ja erilaiset verityöt. Vanhat asiat toimivat erinomaisena alustana uusille rikoksille. Kun rikollinen havaitsee, ettei ennenkään ole rikollisesta toiminnasta tullut mitään rangaistuksia, hän jatkaa rikoksiaan. Selkeä esimerkki on Vladimir Putinin Venäjä. Sillä on noin 60 aluetta, joiden omistuksen se on omin päin ollessaan Neuvostoliiton elimellinen ja suurin osa päättänyt. Esimerkiksi Suomelta Neuvostoliitto vei 45 000 neliökilometriä suurin alueen. Sitä aluetta Venäjä nyt pitää hallussaan kuin omaansa. Vaikka asiasta ei puhuta julkisesti juuri mitään, Venäjän harjoittama politiikka on täysin väärää politiikkaa. Kuten www.kaleva.fi Jari 9.5.2016 stripissään oivallisesti, tai oikeastaan karhu oivallisesti sanoo, hei kaverit, rakastatteko minua? Ajatella, että pienellä uhkailulla saa rakkautta. Ei uhkailulla saa rakkautta, ei edes pientä, vaan korkeintaan vilpillisiä ystävyyden osoituksia, mistä Suomen viime sotien jälkeen on hyvä esimerkki, joka vilpittömästi rakastaa omien maitensa anastajaa, on joko sairas tai suuri pelkuri. Maitten ryöstäminen tapahtukoon se sitten sodassa tai rauhanteossa, on tuomittava. Se on terrorismia. Ei ole huono asia, vaikka ryöstäjä tai aihetta, jota etuuksia saava menettää ryöstösaaliinsa. Sen jokainen terve ihminen hyväksyy. Kun erityisesti valtion harjoittama terrorismi kitketään kokonaan pois, jää jäljelle vain pieni joukko fanaatikkoja, jotka eivät välitä mistään muusta kuin kuvitellusta edustaan.
Aseet terrorismin hävittämiseen ovat lopulta kansan käsissä. Itsevaltaisten johtajien poistaminen johdosta on jo terrorismin kitkemistä. Ihmisten on herättävä tässäkin asiassa. Lue lisää Karjalan Kuvalehti kautta 02 kautta 2017 ja siinä pääkirjoitus. Kiitos kun kuuntelit.